Terve! Mä olen Kristiina Kattelus, ylihärmäläissyntyinen laulunopettaja, esiintyjä ja musiikkiteatterin ammattilainen. Mä olen viime talven opettanut Järvilakeuden kansalaisopistossa kevyen musiikin laulua jatkokurssilla ja alkeiskurssilla. Ja näillä olisi tarkoitus jatkaa myös seuraavana lukuvuonna, eli 2020-2001. Ajattelin jakaa teille tähän tämmöisen pienen äänenhuoltovinkin, ja se koskee kieltä. Kieli hirveän helposti jännittyy, siinä on kymmeniä lihaksia, ja sitä on aika vaikea venytellä. Me tehdäänkin tämmöinen kielen pyöritys, ja haastan teidät kokeilemaan sellaista, että tehdään kieli lähtee tuolta hampaitten päältä, ikään kuin nuolisitte omia ikeniänne, vähän niin kuin poimisitte sieltä tuommoisia viime aterian muruja, niin lähdetään pyörittämään sieltä. Elikkä sitten vaihdetaan suuntaa. Ajan säästämiseksi näytin teille vain yhden kierroksen, mutta mä haastan teidät kokeilemaan semmoista, että lähdette pyörittämään 4 kierrosta yhteen suuntaan, sit vaihdatte suuntaa. Jos sen jälkeen tuntuu ihan hyvältä, niin 3 kierrosta, kumpiinkin suuntiin 2 kierrosta ja viimeinen 1 kierros. Vaikka se jo vähän jomottelisi sinne kurkkuun ja leukaperiin, niin se ei haittaa, koska se rentouttaa sitä kieltä. Sen jälkeen kieli todennäköisesti tuntuu turvonneelta, paksulta, siltä miltä rentoutunut lihas tuntuu. Ja tätä voi tehdä päivittäin. Se tekee äänenkäytölle erittäin hyvää. Lisää tämmöisiä konsteja kurssilla. Tervetuloa sinne. Ajattelen laulaa teille tähän loppuun Paula Vesalan Lauri Tähkän kappaleista Tulkoon mitä vaan, pieni pätkä. Tuleton aamu, paljon jaloisen kuljit, laiturin päähän mua katsomaan. Virsit lintuja hiekkaan, kuin sovinnon merkit, olenko valmis jo luopumaan. Valo tekee Tervetuloa kurssille.